Multa pyydettiin tätä videota jotain suomen kielen koetta varten ja mä en nyt tiedä, että onko tää jo myöhässä, mutta joka tapauksessa tästä voi olla joillekin teistä hyötyä, vaikka mä kyllä toivon, että te ette koskaan joudu mihinkään onnettomuuteen. Mun ei ole onneksi koskaan tarvinnut soittaa hätänumeroon, mutta mä sain tähän videon apua ammattilaiselta, joten näiden neuvojen pitäisi olla kutakuinkin oikeita. Eli jos te koskaan joudutte sellaiseen tilanteeseen, että teidän täytyy soittaa hätänumeroon, tässä videossa on perussanastoa, jolla teidän pitäisi selviytyä, jos te nimittäin ette osaa englantia, koska mun ymmärtääkseni hätänumerossa työskentelevien on pakko osata englantia. Suomessa, niin kuin muuallakin Euroopassa, hätänumero on 112 ja sillä voitte soittaa ambulanssin, paloauton tai poliisin paikalle. Kun soitatte hätänumeroon, ensimmäinen asia, mikä teidän täytyy kertoa, on sijainti, koska jos puhelu jostain syystä katkeaa, niin ne ainakin tietää, minne lähettää apua. Eli kerro osoite ja mahdollisimman tarkasti, mistä ensihoitajat löytää teidät, eli kerros ja asunnon numero. Sitten sä voit kertoa sun oman nimen ja lyhyesti, mitä on tapahtunut, eli onko kyseessä auto-onnettomuus, onko joku pudonnut tai kaatunut, tai onko jollain ehkä sydänkohtaus tai aivoinfarkti. Sitten sun täytyy kertoa 3 asiaa potilaasta. Onko kyseessä lapsi vai aikuinen? Onko se tajuissaan vai tajuton? Ja hengittääkö se vai ei? Teille sitten neuvotaan, mitä tehdä erilaisissa tapauksissa. Jos esimerkiksi potilas on tajuton, mutta hengittää, sun täytyy kääntää se kyljelleen, jotta se ei tukehdu. Jos taas potilas ei hengitä, sun täytyy elvyttää painelupuhalluselvytyksellä siihen asti, että ambulanssi saapuu paikalle. Jos kyseessä on auto-onnettomuus tai joku on pudonnut tosi korkealta, tällä henkilöllä saattaa olla murtumia kaula- tai selkärangassa. Tällöin potilasta ei saa liikuttaa, koska riskinä on totaalinen halvaantuminen. Paitsi tietenkin, jos potilas ei hengitä, teidän täytyy tietenkin elvyttää, koska se on varmaan mieluummin elossa ja halvaantunut kuin kuollut, luulisin. Tämä video oli ehkä enemmän edistyneille opiskelijoille, mutta varmasti ihan hyödyllinen kaikille. Mä ajattelin, että mä tekisin joitakin videoita, joissa mä puhun vähän nopeammin ja sitten sellaisia, joissa mä puhun tosi hitaasti. Kertokaa, mitä mieltä ootte ja ei muuta kuin ensi kertaan.